Huomenta kaikille! Eli mä teen tänään My Day-videon ja mä jatkan sitä vähän huomennakin. Että mä menen Jennalle yöksi ja sit katsotaan, että mitä me kuvataan siellä, mutta mennään tallille yöksi. Moi lollero, niin. Sitten meillä on tänään muutenkin kaikkea mielenkiintoista. Me mennään meidän ilmaisutaidon ryhmän kanssa lukemaan satuja ja ollaan siellä 6 asti ja sitten vasta me lähdetään sinne Jennalle ja sitten en tiedä. Mä yritän kuvata mahdollisimman paljon. Mä kuvaan tänään koulussakin, koska meillä on rennompaa, koska just satujen kertominen. Niin meidän pitää tehdä sinne semmosia maskeja, siitä tulee sitten myöhemmin lisää. Ja ei mulla oikein muuta oo nyt tälleen aamusta, että kello on 7, mä oon ollut vähän yli 6 hereillä jo ja mä väsyttää ja mä ei kiinnosta tehdä yhtään mitään, joten joo. Koska mulla on vaan nää, niin mä näytän varmaan kiinalaisia. Tällainen. Tää on vielä kesken. Ei, se on kyllä japanilaista, se on kiinalaisia. Mennään laittaa hiuksia, me ollaan valmiita ja laittaa keesit. Lammas. Ja ihan kiva oli. 2,5 tuntia tehtiin näitä, niin ehkä nämä nyt on ihan hyvät. Sitten lopputulosta odotellessa, kun hiukset saadaan tehtyä. Eli tältä tää nyt näyttää hiusten kanssa. Tai niinkö? Silleen, että siinä on hiukset keesillä ja se on itse asiassa oikein mukavan näköinen. Mä tykkään. Ja nyt meidän pitäisi vielä olla pari tuntia täällä koululla. Ja sen jälkeen me lähdetään sinne Stellaan. Me ollaan pelottavia. Ei. My zebra brother. Joo, tässä on lyseopessa tosi hiemaseva. Ja kaikki mitä tuohon keesiin tosiaan tarvii on oikeastaan tää. Katso big glue. Mä tykkään. Tätä ei varsinaisesti tarvitse. No niin, eli me ollaan nyt kävelemässä tonne Stellaan. Ja meillä alkaa satutuokio ehkä satubaari tunnin päästä. Ja joo. Mä lähden sen jälkeen sinne Jennalle tossa 6 maissa, puolen 6 maissa, kun ollaan saatu tuo tehtyä ja tällainen lopputulos. Mä en jaksa pitää niitä, niin mä laitoin pipon päähän, joo. Ja ei tässä oikein muuta. Kohta ollaan Stellassa. Eli mä just pääsin sieltä satubaarista nyt pois. Tossa on Jenna. Musta ollaan rakasta. Ja nyt me ollaan menossa syömään supiin, koska mä en oo syönyt 11 jälkeen yhtään mitään. Ja nyt mä haluan syömään, joten olisi ihan kiva. Siellä sataa lunta. Ja me jossain vaiheessa ollaan menossa nyt Jennalle. Ja sitten sieltä tulee lisää päivityksiä. Ellei Jenna nyt halua kuvata kivasti, kun mä mässytän sitä mun supia sieltä. Kyllä, me voin kuvata. Oi ihan. Niin, joo. Oli tosi tylsä päivä oikeastaan, koska ei ollut kuuntelijoita. Ja just kun oltiin tavallaan lähtemässä, niin sit siihen tuli hirveästi ja ne pojat oli silleen, että me halutaan kuunnella. Mut sit ei tullut mitään. Me odottiin lähteä. Mut ei siinä mitään. Hyvää päivän jatkoa. Eli me ollaan nyt Jennalla ja täällä on popit. Ja hyvällä meiningillä tänään. Jee! Kummatkin vaan vetää tässä.
Loppukävely. Eli huomenta kaikki. Nyt eilen en enempää päivitellen, mutta tänä aamulla kun tuossa heräiltiin, niin ajattelin, että ehkä meidän pitää nyt päivittää. Me ollaan tässä mässäämään jo ties kuinka pitkään ja vaikka mitä. Ja joo. Lähdetään tässä 2-3 aikaa se Kolttisilta ratsastelemaan. Ja sitten katsotaan, että jospa Jenna jopa pääsisi meillekin päin yöksi, mutta se ei nyt vielä ole tässä vaiheessa varmaan. Hello! Ja eilen me katsottiin Scary Movie 2, kun se tuli TV:stä, ja mikä se toinen oli? Onion Movie! Random shit I say. Ihan paras! Mut ei tässä oikein muuta nyt. Kuvaillaan sitä Kolttia sitten kun sinne päin mennään. Me ei käyty sen Jennan kanssa ratsastamassa, kun Reetta tuli ratsastaa sen sittenkin. Ja mä oon nyt kotona, mä tulin just vähän aikaa sitten. Ja se oli ihan jees päivä. Me sitten Jennan kanssa vaan hölläiltiin ja oltiin ja ei tehty oikeastaan mitään, että se oli varsin hienoa. Ja nyt mulla on huominen pelkkää hölläilyä, ei jaksa tehdä oikein mitään. Ja tääkin päivä, et ei oo mitään varsinaista, mitä jaksaisin rupea tekemään. Et kumminkin tää oli tää My videopostaus nyt tässä 2 päivältä. Ja yrittäkää laittaa jotain kysymyksiä mulle tulemaan, niin mä ehkä tekisin toisenkin, missä mä sit vastaisin näihin kysymyksiin. Ja ei mulla muuta.